Ja nyt lähdettiin. No niin. Terve pulkkaa! Murrettikaa jalka? Sattuuko? Se tuntuu aika ärsyttävää. Nyt kokeile sun siinä toisella stiikalla. Okei. Jatketaan sitten tuolla ylhäällä. Nyt sä lennät tuohon puuhun. Pauselle. Ei, sä lähdet puuhun. Jätkä ei saa noustua. Noniin, nyt törmätään tähän uudelleen. No niin, jätkä tuu. Noniin, sitten jatketaan tuolla ylhäällä. Ei kun mä pistä pausa. Noniin, mennään sitten ylös. Tohon törmätään tohon punaiseen stiikaan. Mä otan tähän lumihangat. Niin et hyppää pois sit tahalleen. Joo. Niinku just äskeisessä. Niin. No niin, pianko? Noniin, oota, mä vien. Mennä ylös. Vai. Jaa tosta. Missä ei oo? Sua ei näe kameralla. Ihan sama. Noniin. Sitten. Anteeksi. Sanoit, että sit tulee hyppyri. Eikö sit mennyt? Katsotaan mitä kävi. Täällä stiikka. Täällä. Menikö? Joo, katsotaan. Meniks halki jotain? Me katsotaan pulka. Ei mennyt. Katsotaan tää. Pieni lommo tuli. Missä? Äsken. Tossa missä? Nosta. Nosta. Niin siinä on, eiku ihan ympärialais. Niin. Kumpaa me törmätti tonne? Kato. Tonne. Niin se on ihan normaalinen. Joo, se on aikaa sitten. Joo. Eikäs mitään. Se on moro. No, ei se sitä loppunutkaan. Noniin, moi.